Tänään meillä olisi tämmönen vähän ikävämpi homma kuin öljyvuodon korjaus. En tiedä onko se nyt tän auton hommissa mitenkään ikävä, mutta täällä on öljypohja öljynpeitossa ja se näyttäisi, että se tulee tuolta kampiakselitiivisteestä. Katsotaan saisiko ton nyt vaihdettua. Jos lähdetään siitä vaikka, että saisi ton startin pois, niin tonne saisi lukitustyökalu. Vähän ahtaasta paikassa. Vaihdelaatikon puolelta kytkinkopasta löytyy nuo. Ne on taas näitä Mersu tähtipääpultteja, eli starttinähteet nyt tällä E14 avaimella. Pienempi hylsyvää niin, ettei he tarvitse tuota jatkopalaa. Mahtaisiko nyt onnistuu? Nyt riittäisi momentti vielä. Näin lähti yksi pultti ja siinä toinen. Se on jotain liimaa laitettu täyteen. Mutta se on jos solkkaraudalla murjus vähän. Oikein niin pitkä, ettei siitä hän mahtu tänne autoon. Onko se sittenkin joku kiinnikin vielä? Jos saumaa vetelen ruosta ja irrotusainetta, niin jos jotain vaikuttaa. Katsotaan, jos tää putki mahtuisi jotain kautta tuonne startille ja no niin, joka lähti rakoilemaan. Näin se on, että kun iso vika, niin pitää olla iso leka. Nyt on tää johtonipun tuki irti. Milläs nää lähtee nää sähköjohdot? Kyllä se pitää ottaa pois koko tarttu. Mukavaa mä yrittää auton alla pihalla. Startti on pois ja sitten muuta kuin tää lukitustyökalu sinne. Tää pitää moottori paikallaan, kun pyöritetään kampiakselin pulttia. No.
Se on siellä. Eli ei tarvi hakata sitten noita työkaluja, kun lukitaan tuo vauhtipyörä ja sitten sen kun kierretään pultti. Voin laittaa tuonne kommenttiin linkin, missä tämä on ostettu. Tämä on oikein hyvä työkalu, eikä ole kallis. Tuossa on sen verran ahdas väli tuossa hihnapyörän ja puhaltimen välillä, että otetaan tuo puhalin pois tieltä, niin sitten on tilaa työskennellä. Nyt kun sä saatiin purkaantumaan näin pitkälle, niin sitten pitää irrottaa tämä iso johtoliitin, mikä vie tänne puhaltimelle. No, lähtihän se. No, nyt on puhaltimen johto irti. Sitten ei tarvita paljon muuta enää kuin puhalin pois tieltä. Otetaan tänne vähän paperia, ettei tää ilmaputkeemin roski. Puhalin olisi irti nyt. Mutta. Tuo vesiletku pitää päästää irti. Tämä paisuntasäiliön letkukin kiinni siitä. Mennäänpäs alle. Joo, tämä pitää irrottaa. On kyllä pahasti tää paisuntasäiliö tiellä. Taipuukohan täältä? Hihnapyörä sisähalkaisija 16,5 senttiä ja sitten lovi tälle nojaistuu. Kokeillaan miten kävi. Katsotaanpa kuinka käy. Toisinaan se aukeaa helposti, mutta toisinaan joutuu taistelemaan kyllä kovin ankarasti. Että katsotaan. Tämä on aika hyvin siinä. Luulisin, että on niin tiukalla, että otan vielä hirmuisen jatkoputken ja katsotaan miten käy. Sehän lähti.
Vähän lisää. Siitä se herkistyy hiljakseen. No. Nyt se on ihan yhtäkkiä löysä. Siinä se on. Eli tästä kun kääntää, niin tuo kiristin löystyy, sitten se nostaa hihnan pois päälle. Jos tää lähtisi samaan tapaan. Joo, löystyy. Kutetaan hihna pois. Nämä on käteviä nämä mörhöt. Hihnakiristimet, kun ne on jousen kanssa. Eli hihna pois ja täältä tulee. Melkoisen pitkät hihnat tässä vehkeessä. Pitäisi saada tuo kampuran hihnapyörä yli. Pitäisiköhän joku varovat sorkkaraudalla vonksuttaa. Tuntuisi lähtevä. No niin, siinähän se on. Nyt se taas mitä täältä löytyy. Joo, eiköhän se öljyvuoto tuosta tule. Stefan on aika näköinen. Siinä se on. Katsotaanpas miltä tää näyttää. On tää huuli melko joustava, mutta jostain syystä se vuotaa. Siivousta.
Käännetään videolta, mutta tässä on tiivisterenkaan kohdalle on kulunut tommonen pieni ura. Jos yrittää, jos sen saisi jotenkin hieman eri asentoa, ettei se pysytty samassa urassa, niin olisi tiiviimpi sitten. Katsotaan mitä tämä uusi tiiviste näyttää. Tuntuisi sopiva. Mulkuhalkaisijakin näyttäisi olevan sama kuin vanhassa. Suunnitellaan paikalleen tätä. Mulla on vähän liian iso vasara. Jätän tän tälleen hiukan ulommas kuin toi alkuperäinen, koska siinä oli lihnapyörässä kulunut ura. Sitä nyt suorassa. Sitten kohta ottaa vähän lisää. Niin otin öljytikusta vähän öljyä tuohon, että se saa voitelua heti tää tiivistä, ja kiila on suunnilleen tuossa kohdassa. Tuossa tuntuu sulla sopiva asento. Olisiko se nyt pohjassa? Sitten puutti paikalle. Laitetaan taas tää tuki tänne, ettei tää vain nurjahde. Taas jatkoputki avuksi. Tähän se pysyy. Taidaanpa putsata tätä lihnapyörän rullaa, kun tää on aika ruosteessa. Kun tää auto oli seisonut 8 vuotta, niin ehtii ruostumaan. Eka hihna meni paikalle, ei tullut laitettua päälle tätä. Toinen hihna tänne.
Se on kiinni. Ja täältä alapuolelta tälle paikalleen tänne. Eli nyt olisi niin kuin sitä myöten kaikki osat paikallaan. Otetaan lukitustyökalu pois täältä ja siinä. Oikein hyvä työkalu tämä. Vähän huonosti liikkuu nämä ruuvit, kun näissä on liimaa koko matkalla. Se pysyy. Tässä on muuten tää lukuitustyökalusarja. Eli tää osa kävi tähän moottoriin ja tää käy nähtävästi johonkin muihin moottorityyppeihin sitten. Enkä tiedä mitä näillä nyt sitten tekoaa. Jotainhan näilläkin lukita. No niin, siivota sitä pohjalevyäkin vähän.